Lämpimästi tervetuloa musiikin monitoimimies, lahjakas muusikko, säveltäjä, tuottaja, kapellimestari, Beatles-asiantuntija, nyt myös kirjailija. Siis lista on huikea. Tervetuloa Mikko Kangasjärvi. Kiitos. Me aloitetaan hyvin alusta, mutta ihan ensin me kuunnellaan tässä pieni aloitusintro. Sitä herää suden hetkellä oudosta unesta. Jos joku pyytäisi siitä kertomaan, ei osaisi. Maanantai tuntuu vaikealta päivältä erityisesti. Pieni hetki. Uni, joka kutsuu luokseen ja eksyttää. Sitä herää suden hetkellä oudosta unesta. Jos joku pyytäisi siitä kertomaan, ei osaisi. Maanantai tuntuu vaikealta päivältä erityisesti aamuyöstä, kun kaiken sisäänsä kietova turhuuden ja epätodellisen tuntu on kuin metsästä nouseva sumu. Uni, joka kutsuu luokseen ja eksyttää. Ehkä uni oli muistikuvia tai heijastumia lapsuudesta. Ne ovat valheita, jos valheella tarkoitetaan vastakohtaan näkyvälle todelle. Kun aika kuluu, muistot verhoutuvat harsoon, johon kertyy kerroksina myös kaikki niiden välissä eletty. Muistot muuttavat muotoaan. Ne yhdistyvät toisiinsa, kertomuksiin ja myytteihin muokaten todellisuutta, joka on jokaisen oma käsitys itsestään ja suhteestaan muihin ja maailmaan. Uni oli mykkä. Se yritti puhua jotain, mutta siinä oli ainoastaan liikkuvia kuvia. Tuttuja paikkoja ja aikoja, jotka olivat muuttuneet vieraiksi. Kuin olisi täydellisen ulkopuolinen omassa elämässään. Kaikki on torjuttavissa, seliteltävissä tai aseteltavissa itselle parhain päin. Mutta muistikuvien, vaikkakin vain ajan kauniisti kellastamien, järjestykseen asettelemisen tarve pakottaa päivä päivältä enemmän päätä. Tekee mieli ajaa takaisin sinne, mistä kaikki alkoi. Hakea itsensä pois 70-luvun kerrostalojen pihoilta, kesäpölyisen kaupungin kaduilta tai männyntuoksuisilta metsäpoluilta kuljeksimasta. Katsoa omaa rumuuttaan ja kauneuttaan silmiin. Todeta, että näin on ollut. Antaa itselleen ehkä vihdoin myös anteeksi. Eli mennään sinne 70-luvun alkuun. Eli sä synnyit Tampereella Airan ja Leon esikoiseksi vuonna 1972. Asuit vanhempiesi kanssa Uudessa Kylässä Hakametsän jäähallin vieressä vastavalmistuneessa kerrostalossa. Kerro vähän siitä varhaislapsuudesta. No mä muistan sen niin kuin tosi lämpimänä. Huvittavaa on, että mä asun nyt siinä ihan samassa, tällä hetkellä siinä ihan samassa ympäristössä, siinä naapuritalossa. Ja kun mä katselen sitä pihapiiriä, että miltä se näytti 54 vuotta sitten, niin ei siinä hirveästi mikään ole muuttunut. Ainoastaan se, että siellä ei näy enää lapsia siellä pihoilla leikkimässä. Et se on ehkä semmoinen näkyvin muutos, mitä on, mutta mä muistan, että siellä oli paljon elämää. Toki siihen aikaan, kun ne talot oli just valmistuneita, niin niihin muutti hirveästi lapsiperheitä, niin siellä oli kyllä samanikäisiä kavereita. Ja se oli aika semmoinen pieni se oma maailma siinä hetken aikaa. Mun molemmat vanhemmat oli tullut Tampereelle maaseudulta, eli he on kotoisin Pohjaslahdelta, mikä on Pohjois-Pirkanmaalla oleva pieni, nykyään ihan kylä, kuuluu Mänttä-Vilppulan kuntaan, ja he oli sieltä muuttaneet Tampereelle siinä 60-luvun lopulla ja asettuneet sinne ja sitten päättivät perustaa perheen. Niin se oma maailma oli oikeastaan se oma lähiö ja sitten se Pohjaslahti, missä käytiin mummolassa, että eipä siihen paljon muuta kuulunut. Mutta semmoisena lämpöisenä ja täynnä elämää olevana aikana mä sen 70-luvun lapsuuden muistan. Ei meillä varmaan, ei me mitään rikkaita oltu, mutta
en mä koe, että multa olisi mitään puuttunutkaan. Tuona aikana oli hyvin tyypillistä, että vanhempainvapaat oli lyhyitä, että muutaman kuukauden jälkeen sitten sun äiti palasi työelämään ja teki käsittääkseni 3-vuorotyötä, eikö näin? Kyllä. Ja vietit toki paljon aikaa sitten isän kanssa, mutta siinä kohtaa sun elämään tuli myöskin hyvin tärkeinä ihmisinä tätisi Anja ja mummisi Tyyne. Niin mikä merkitys näillä ihmisillä sinulle on ollut? Just Anja tädin kanssa eilen soitteli, hän on nyt 88-vuotias ja kutsuin hänet Tampereen konserttiin, mikä on parin viikon päästä, ja hän sanoi, että hän tulee oikein mielellään, että saa näihin päiviin jotain sisältöä. Kyllä mä semmoinen naisten kasvattama poikalapsi olin, että tietenkin oma äidin rooli oli tärkeä, ja vaikka isän kanssa paljon aikaa niin vietinkin, ja ne muistot siitä isän kanssa olemisesta on tosi lämpöisiä, niin koen, että kummitäti ja mummu, ne hoiti mua tosi paljon silloin, kun mä olin pieni. Niin se side heihin oli jotenkin ainutlaatuinen. Mummun kanssa se jatkui ihan hänen elämänsä loppuun saakka. Ja niin on jatkunut kyllä tädin kanssakin. Alle kouluikäisenä sinulla ei ollut juuri kavereita, tai ainakin näin toteat, mutta sitten oli kuitenkin Vaiti ja Matti. Ketäs ne oli? No, tämä on ristiriitaista puhetta, kun mä just sanoin, että siellä pihoilla oli paljon elämää. Mutta siis toi pitää sinänsä paikkaansa, että mä olin vähän vanhempi kuin sit monet muut niistä lapsista. Musta tuntuu, että siinä oli semmoinen muutaman vuoden gäppi siinä iässä, niin se tekee lapsena jo tosi paljon sitten. Että semmoisia ihan omanikäisiä kavereita mulla ei kyllä ollut. Ja sitten kun pikkuveli syntyi vasta sitten, kun mä olin jo yli 5-vuotias, niin kyllähän siinä kerkisi kehittyyn mielikuvituskavereita. Matti oli semmoinen, se asui meidän pesukoneessa. Et kun mä istuin pöntöllä, niin sitten mä aina juttelin sille Matille. Se oli siellä pesukoneessa ja se oli mun kaveri. Ja sitten se Vaiti oli taas, se oli kissa, joka asui meidän yläkerrassa. Se koko asunto siellä yläkerrassa oli sen kissan asunto. Ja sen kissan nimi oli Vaiti. Mutta sitten samalla se Vaiti oli myös, kun mä katselin mun huoneen ikkunasta ulos, niin siinä oli Tapparan toimisto siinä vastapäisen talon kivijalassa. Ja sinne joka aamu käveli töihin aina semmoinen kuplavolkkarilla, tuli semmoinen vähän pyylevä nainen siihen ja meni sinne sisälle sinne Tapparan toimistoon, niin hän oli myös Vaiti. Ja sitten kun me ajeltiin tuolla kesälomamatkoilla pitkin Suomeen, niin siihen aikaan oli tosi paljon kuplavolkkareita ja kaikkia kuplavolkkareita ajoi Vaiti. Milloin ja miten se musiikki otti sitten ensiaskeleita sinun elämässä? No kyllä se aika varhain sitten. Mun isä oli asunut 60-luvulla muutaman vuoden Saksassa. Hän oli sillain jo aika vanha isäksi tullessaan 34-vuotias. Se oli siihen aikaan aika jo, oli niin kuin ikämiehiä. Että hän oli kerinyt viettää semmoista hulvatonta nuoruutta ja hän oli tosiaan Saksassa töissä ja hän oli sieltä tuonut sellaisen Kela-nauhurin. Meillä ei ollut levysoitinta eikä kasettisoitinta, mutta se avokelanauhuri oli ja sinnehän oli sitten, niitä oli 10 niitä nauhoja ja hän oli niihin äänittänyt sitten kaikenlaista musiikkia. Siellä oli saksalaisia schlagereita ja siellä oli Irviniä ja niitä varhaisia Finhits-hittejä ja taistolaislauluja ja oli siellä muutama ABBA-biisi ja Beatles-biisikin, mutta ne kaikki meni jotenkin mukavasti sekaisin ja ne muovasi kyllä sitä mun musiikkimakua heti saman tien. Eihän pieni lapsi osaa ajatella, että tämä musiikki on nyt jotain kommunistista kamaa ja tämä on jotain viide. Kaikki oli sulassa sovussa mun päässä ja mä vaikutuin monista kappaleista. Toki kotimaisistakin. Siihen aikaan tehtiin paljon sellaisia biisejä, missä haikailtiin maaseudulle. Se oli sellaista aikaa, että muuttoliike kaupunkeihin oli suuri ja sitten aika monet iskelmät käsitteli sitä koti-ikävää. Kai Hyttisen semmoinen biisi kuin Kotiseutu Pohjolassa, niin se oli jotenkin semmoinen, että mä liikutuin sitä aina, kun mä sitä kuuntelin. Eikä mä oikein ymmärrä miksi. Mutta joku siinä aiheutti sellaisen valtavan tunnepurkauksen. Tai sitten joku Jukka Kuoppamäen Pieni mies ja mitä kaikkia niitä oli.
Mutta sitten siellä oli niitä ABBA-biisejä ja Dancing Queen oli esimerkiksi semmoinen, kun se pärähti soimaan, niin mä jotenkin ajattelin, että siinä on jotain magiaa siinä, miltä se kuulosti. Se oli jotenkin niin eri kuulosta kuin se kotimainen musiikki, että mä jotenkin aika varhaisessa vaiheessa kiinnitin huomioon siihen, miltä ne äänitteet kuulostaa, vaikka mä sitä itse tietenkään osannut ajatella sillä tavalla. Ensimmäisen haitarin sait, oliko 7-vuotiaana? 6-vuotiaana. Ja siitä alkoi sitten intohimoinen opiskelu, soiton opiskelu ja kerro vähän siitä. No se lähti siitä, kun mun Tyyne mummu osti mulle jostain markkinoilta semmoisen muovisen leikkipianon, missä oli 1 oktaavi ja sitten vanhemmat huomasivat, että mä löysin siitä säveliä ja melodioita korvakuulolta, niin isä sitten tuli mua hakemaan yksi päivä seurakunnan päiväkerhosta ja sanoi, että mennään kattoon haitaria. Ja mä olin ihan innoissani siitä, että joo, sehän on hyvä ajatus. Vaikka nyt jälkeenpäin ehkä ymmärränkin, että se soitin valinta ehkä oli silleen isälle luonnollinen juttu, että hän olisi ehkä halunnut joskus itse soittaa haitaria, mutta ei ollut silloin sota-aikana sellaisia mahdollisuuksia perheellä hankkia sellaista soitinta, niin hän toteutti sitten pojassaan tämän oman mieltymyksensä. Mutta en mä pistänyt yhtään sitä hanttiin, se tuntui hyvältä ajatukselta ja käytiin samana iltana vielä ilmoittautumassa sitten Veikko Ahvenaisen harmonikkakouluun. Mua huvitti, kun me pysähdyttiin tänne tullessa tuossa Pieksämäen ABC:llä, niin siellä oli ilmoitustaululla oli Veikko Ahvenaisen kiertuejuliste. Hän taitaa olla joku 96 tai 7-vuotias, se vetää keikkoja tuossa edelleen. Ja hän oli silloin 50, kun mä aloittelin haitarin soittoa, ja hän kävi aina sitten, vaikka ei hän itse opettanut, niin hän kävi aina silloin tällöin sitten vähän tarkkailemassa, että miten ne lapset edistyy siellä. Ja mä muistan, kun Veikko tuli aina semmoisella Oldsmobilella siihen pihaan, ja se oli mun suuri idoli. Sävelsikö hän sulle jonkun biisin? Sävelsi. Joo, sen nimeksi tuli Mikon Taituripolkka. Aivan. Eli sä olit hyvin taitava ja sä voitit Suomen mestaruuksia jo missä vaiheessa? No ne ei ollut varsinaisia Suomen mestaruuksia. Silloin järjestettiin tämmöisiä Harmonikkaliiton nappulakilpailuita ja niitä mä voitin kyllä useammankin. Ja sitten mä voitin sellaisen kansainvälisen nauhakilpailun, johon lähetettiin sitten niinku äänite. Ja se tapahtui vuonna 1984, niin se oli vähän niin kuin semmoinen maailmanmestaruuskisa. Niin sen mä voitin, että kyllä sitä semmoista mainetta siinä tuli siellä haitaririntamalla, ja se Veikkokin oli silleen sitä mieltä, että musta tulee, että se olisi halunnut mut jotenkin kauheasti ottaa suojatikseen, ja sävelsi tosiaan semmoisen biisinkin, mutta jotenkin siinäkin mä en niinku sitten, se kappale oli semmoinen, että se esitteli jotenkin sitä sorminäppäryyttä ja sen, että kuinka taitava on, kun osaa soittaa tämän kappaleen, mutta se ei vaikuttanut muuhun, tai mä en vaikuttunut siitä kappaleesta, enkä mä halunnut sitä juuri soittaa, koska mulle jotenkin jo silloin oli tosi tärkeää se, että millaiset ne melodiat niissä kappaleissa on ja millaista harmoniaa siinä on. Että se semmoinen melodian jano oli niin suuri, että mulle ei merkinnyt se, että kuinka nopeasti ne sormet liikkuu, vaan se, että miltä se melodia kuulostaa ja miten se koskettaa. Se oli mulle paljon tärkeämpää. No sitten sä opiskelit musiikkia ja sitten jossakin vaiheessa huomattiin, että sinulla on absoluuttinen sävelkorva. Missä vaiheessa se niin kun sinulle kirkastui? Mä olin semmoisella harmonikkaleirillä Nokialla ja me oltiin syömässä siinä sitten lounasta ja sitten ne opettajat, niitä oli 4 opettajaa sitten sillä leirillä, niin ne ruokaili siinä yhdessä toisessa huoneessa ja sitten se mun opettaja tuli vaan sanoa, että Mikko, tuus käymään täällä. Sitten mä menin sinne niiden huoneeseen ja se soitti pianosta, otti jonkun niin kuin sillä, että mä en nähnyt niitä koskettimia, vaan se vaan otti niin kuin tämmöisen jonkun soinnun, että luettele mitä ääniä tässä on. Sitten mä luettelin ne, että siinä on C ja E ja F ja mitä siinä nyt sitten olikaan. Ja mä jotenkin ajattelen, että kaikki pystyy siihen, että se on niin kuin ihan normaali asia. Ja sitten hän sitten myöhemmin illalla kertoi, että he oli tätä jo ajatellut aikaisemminkin ja pohtinut, että mahtaako mulla olla
absoluuttinen korva, ja sitten se opettaja kertoi mulle, että sulla on. Että se tuli mulle silleen yllätyksenä, koska mä tiennyt, että mitä se tarkoittaa. Mutta se siis tarkoittaa sitä, että pystyy tunnistamaan ikään kuin, teknisestihän se on niin kuin sitä, että tunnistaa taajuuksia. Että kun äänet soi aina jollain tietyllä taajuudella, niin sitten osaa tunnistaa sen taajuuden ja antaa sille sen nimen, että onko se A vai C vai D vai mikä sävel siinä on kysymyksessä. Ja mä olin tosiaan luullut, että kaikki osaa tätä. Mä muistan, kun oli jotain semmoisia ryhmäopetushetkiä, missä sitten jokut tuntui kamppailevan kovastikin sen tämmöisen säveltapailun. Mä ajattelin jotenkin, että miksei toi tajua tätä, koska mä ajattelin, että kaikki pystyy siihen. Mutta se lienee aika harvinainen. No kyllä se aika harvinainen on. Kun mä tunnen kymmeniä, ellei satoja muusikoita, niin kyllä se on ihan kourallinen, joilla mä tiedän olevan. Mutta sitten saattaa olla semmoisiakin, jotka ei välttämättä tiedä sitä. Esimerkiksi aika paljon semmoisia laulajia, jotka ei sinänsä ole niin kuin musiikin teorian kanssa juuri missään tekemisissä, niin ne ei välttämättä saa koskaan tietää sitä, vaikka niillä olisi. Aivan. Sitähän on tutkittu jonkun verran, että sillä voi olla jotain yhteyksiä johonkin syntymässä aiheutuneeseen happivajeeseen ja kaikkia tämmöisiäkin mä oon lukenut, mutta en mä ainakaan tiedä, että mulla olisi sattunut mitään sellaista. Okei. No sitten mennään, musiikissa pysytään tietenkin hyvin tiukasti, mutta sitten puhut Beatles-uskosta. Milloin sinä koit tämän kaltaisen herätyksen? No pitää ensin vähän alustaa sitä, että mä sain sitten, tietenkin kun ne vanhemmat oli sieltä maaseudulta ja isä oli silleen jo vähän vanhempi ja ei äidilläkään mitään semmoista pop-musiikin taustaa ollut, eikä ollut vanhempia sisaruksia, eikä oikein kaveripiirissäkään, keltä mä olisin oppinut mitään tällaista pop-rock-musiikkia, niin se tuli sitten oikeastaan koulukavereiden kautta sitten 5. luokalla, kun yllättäen Yöyhtyeen Varieté-levy julkaistiin 83 syksyllä ja mun yksi kaveri oli siitä sitten äänittänyt mulle muutamia biisejä, niin kyllä mä siitä kovasti tykkäsin. Mutta jotenkin samaan aikaan sitten rupesi tulemaan toi ulkomainen pop-musiikki, että silloin oli semmoinen elokuva kuin Flashdance, oli tosi kova hitti ja siitä mä viehätyin jotenkin niistä biiseistä, mitä siinä leffa soundtrackilla oli ja sitten uuden vuoden aattona 84 tai 83, kun taittui 84, niin silloin kuuntelin semmoisen rockradion ohjelman, missä soitettiin, Jake Nyman soitti siinä kaikki sen menneen vuoden suurimmat ulkomaiset hitit, ja mä muistan vielä sen, missä järjestyksessäkin ne tuli. Siellä oli Eurythmicsin Sweet Dreams, sitten oli Bovien Let's Dance, Mike Oldfieldin Moonlight Shadow, Michael Jacksonin Billie Jean, Policen Every Breath You Take ja Culture Clubin Karma Chameleon. Ja jos ajattelee näitä kaikkia biisejä, niin ne on ihan järjettömiä hittejä, ne soi edelleen radiossa. Noi kaikki biisit, mitä mä mainitsin. Se on mun mielestä aika kova kattaus niin kuin yhden vuoden suurimmista kansainvälistä hiteistä. Ja jotenkin ne vaikutti muuhun, ja varsinkin se Culture Clubin Karma Chameleon, niin mä jotenkin tajusin, että se pop-musiikin maailma oli jotenkin semmoinen värikäs ja tosi semmoinen niin kuin kutsuva. Että sillä olisi paljon tarjottavaa niin kuin sen harmonikkamaailman ulkopuolella. Ja jotenkin se oli semmoinen lähtölaukaus sit siihen. No sitten tuli niitä suosikkeja, oli Hanoi Rocksia ja vähän aikaa Iron Maidenia ja muitakin. Mutta sitten 88 vuonna olin lukiossa sitten, niin sain vanhemmiltani sitten Beatlesin Sinisen tuplan, eli sen Beatlesin myöhemmän kauden kokoelmalevy, ja se jotenkin sitten räjäytti mun tajuntani, että voiko tällaista musaa olla. Ja se on jännä ajatella nyt, että silloin Beatlesin hajoamisesta oli kulunut vasta 18 vuotta. Ja eikä se tuntunut, vaikka sen tiedosti silloin, että se on niin kuin jo vähän vanhempaa musiikkia, että se on tehty silloin ennen mun syntymää, mutta jotenkin niin se oli silloin kuitenkin tavallaan vielä aika tuoretta. Ja se, että se vaikutus, mikä sillä oli, niin siinä oli jotain taikaa. Mulla on hirveän usein kysytty sitä, että mikä siinä Beatles-musiikissa on se, mikä niin kuin vuosikymmenestä toiseen aina saa
ihmiset vaikuttumaan siitä, niin siitä on hyvin vaikea pukea sanoiksi tai mitenkään, ei sitä pystytä mitenkään tutkimaan, että se on nyt just tämä faktor, mikä tekee siitä, että siinä on jotain taikaa siinä musassa ja miten se on esitetty ja miten se on tallennettu, niin se vaikutti muuhun ja se jotenkin antoi uuden suunnan sit sille koko musiikin kuuntelemiselle ja myöskin sitten sen tekemiselle. Et mä aloin tehdä tosi paljon omia biisejä ja semmoinen oma musiikillinen maailma ehkä alkoi muovautua sitten vielä voimakkaammin sen jälkeen. Ja se Beatles-usko, tarkoittaa sitä, että jotenkin se määritteli sen koko elämän suunnan. Et toki mä aloin sitten tutustua paljon muuhunkin jo vähän vanhempaan musaan ja Beatlesin tiimoilta ne on tullut tehtyä yhtä sun toista. On ollut Beatles-tapahtuman taiteellisena johtajana ja on pyörittänyt omaa Beatles-bändiä ja tehnyt podcast-sarjaa ja radio-ohjelmia. Et se on semmoinen niin kuin aihe, mistä mä koen, että siitä tulee olemaan mun loppuelämäksi iloa. Et mä en välttämättä tarvi mitään muita mielenkiinnon kohteita, että se Beatles riittää, kun siitä julkaistaan koko ajan uusia kirjoja ja tutkitaan edelleen ihan sillain niin kuin akateemisella tasolla sitä ilmiöä ja sitä historiaa, niin se on ihan uskomaton tarina itsessään. Mennäänkö eteenpäin? Mennään eteenpäin. Porin miehellä oli jo oikea muusikon ura ja suosio, vaikkakin laskusuuntainen. Hänellä oli olemus ja kasvot ja asenne. Se oli jäljellä. Sellaisen edessä ottaa pakosta taka-askeleen on vaikea sitoutua, kun joku yrittää sitouttaa. Eikä se nytkään kerralla onnistunut. Sitä oli epäilevä ja varuillaan, kun mies Porista käveli maalikauppaan napatakseen mukaansa. Ensimmäisen yökasteen koit silloin 90-luvun ihan alku, oliko 90? Joo. Mitä se tarkoitti sinulle siinä kohtaa? Sä olit lukioikäinen. Joo, mä olin menossa sitten lukion 3. luokalle. Mun naapurissa asui semmoinen Jouni Pylkäs-niminen kaveri, jonka kanssa usein käveltiin bussipysäkille aina. Ja sitten yhtenä päivänä se sanoi, että meinaatko sä lähteä siihen Lindholmin juttuun? Mä sanoin, että en mä kuullutkaan koko ajan, että mikä juttu se on. Niin, että kun Lindholmin Olli kyseli sua, niin kuin, että se varmaan soittaa sulle joku päivä. Ja mä en heti edes tajunnut, kuka on Lindholmin Olli. Et vaikka mä sitä yön ekaa levyä olin silloin 11-vuotiaana itsekin kuunnellut, niin kyllä se 80-luvun aikana se yön suosio oli laskenut ihan pohjan lukemiin. Eikä se ollut silloin vuonna 90 millään tavalla relevantti bändi. Ja mä olin jotenkin unohtanut sen, että se nimikään ei heti kilisyttänyt kelloja. No mutta sitten se Olli soitti ja kysymys oli siitä, että hän oli vappukeikalla 90 hajottanut silloisen yöyhtyeen. Mutta sitten siinä oli käynyt niin, että kun hän oli ilmoittanut Poco Recordsin johtajalle Epe Heleniukselle, että hän on hajottanut bändin, niin Epe sanoi, että ette te voi hajota, että kun te olette meille velkaa. Että ne oli ostanut joku isot valolaitteistot ja muut, että ne pitäisi jotenkin maksaa ne velat levyyhtiölle. Ja Epe sitten ehdotti, että tehkää vielä yksi levy, niin saadaan ne velat kuitattua. Ja no, Olli hommasi siihen sitten uusia soittajia ja hän oli päiväduunissa Service-Systemsillä siivoojana. Ja hän oli niiden saunaillassa sitten tältä mun kaverilta, naapurin kaverilta kysynyt, tai ylipäänsä kysynyt siellä, että tunteeko kukaan ketään haitarisoittajaa, kun Jussi Hakulinen oli sitten tehnyt uusia biisejä. Niillä oli ollut 5 vuoden välirikko siinä, kun Jussi oli vuonna 1985 lähtenyt yöyhtyeestä vähän ovet paukkuen, ja sitten ne oli sopinut riitansa, ja että Jussi teki sitten uusia biisejä tälle uudelle yöyhtyeelle, ja tarvittiin haitaristia, ja Olli sitten oli semmoisen perään kysellyt, ja tämä Jouni oli sitten ehdottanut mua. No sitten se Olli soitti, ja pidettiin treenit, ja alettiin tekemään sitä levyä melkein saman tien. Sitten levyn nimeksi tuli Antaa soittaa, se ilmestyi sitten 91 keväällä.
Ja sille levylle tuli muun muassa semmoinen biisi kuin Vie mut minne vaan, mikä on nykyään ihan siis Spotifyssakin kaikista kuunnelluin yöbiisi. Et ihan hyvää materiaalia siihen tuli, mutta ei se suosio siitä nyt vielä kauheasti lähtenyt silloin nouseen. Ja sitten se ikäerokin jotenkin, mikä mulla oli sitten niihin muihin, niin siinä kohtaa elämää se on aika iso. Että jos on itse 18 ja ne muut on niin kuin siinä 26-30. Ja sitten se myös se, niin kuin, mitä he oli jo kokeneet, että niillä oli jo takana semmoinen rock-unelman toteutuminen ja sen särkyminen myös. Että se, mitä siellä keikkabussissa tehtiin, niin ne muisteli sitä, mitä tapahtui vuonna 1985. Niin eihän semmoinen 18-vuotias kaveri jaksa sellaista kuunnella. Ja sitten myös ehkä ne maailmat, mistä me tultiin, oli jotenkin tosi erilaiset. Että ne oli semmoisia porilaisia satamajätkiä ja mä olin semmoinen herkkä lukiolaispoika. Niin se kontrasti on aika iso siinä kohtaa. Niin mä en hirveästi viihtynyt. Mä tykkäsin olla siellä studiossa ja tehdä niitä biisejä, mutta se jotenkin se sellainen veljeily siellä keikkamatkoilla ei niin kuin siinä kohtaa ollut mun juttu. Ja mä jotenkin koin, että mulla on vielä jotain muuta tehtävää tässä ennen kuin sitten se oli 8 vuoden tauko ennen kuin mä menin sitten takaisin bändiin. No tuossa totesit, että 91 ilmestyi levy, sä kirjoitit ylioppilaaksi 91 ja musiikki oli siis vahva osa sun elämää koko lukioajan, mutta niin taisi ottaa alkoholikin sitten jo ensimmäisiä askeleitaan, eli miten sä ajattelet sitä aikaa? No joo, kyllä mä viehätyin alkoholiin saman tien, kun mä sitä 15-vuotiaana aloin kavereiden kanssa juomaan. Mulla oli rippikoulussa tutustuin sellaiseen tietynlaiseen porukkaan, joka majaili sen yhden kaverin kotona, mikä oli semmoinen vähän niin kuin muusta asunnosta erillinen kämppä, missä rampas väkeä sen kummemmin ilmoittamatta ja siellä oli aina porukkaa, kun sinne mentiin. Ja sitten siinä lähellä oli semmoinen kauppa, mistä sai alaikäiset hakea kaljaa ja sieltähän sitä sitten haettiin ja se oli hauskaa. Siinä iässä se on pelkästään hauskaa. Ei siinä ole mitään ei voida puhua vielä siitä, että se olisi jotenkin ongelmallista. Kyllähän se joillekin voi muodostua siinäkin kohtaa jo ongelmaksi, mutta en mä kokenut sitä koskaan, niin se oli vaan hauskaa. Ja sitten jotenkin se ensimmäinen bändi, jonka kanssa mä keikkailin, mulla oli semmoinen bändi kuin Ruby Tuesday, me soitettiin sellaista irlantilaista, vähän pogues-tyyppistä musaa. Ja siihen meininkiin jotenkin kuului se, että juodaan Guinnessia ja semmoinen rappioromantiikka ehkä kuului siihen asiaan, niin sitten jotenkin kasvoi sellaiseen. Ja ne ympäristöt oli aika nopeasti kaikki aina sellaisia, missä oli mahdollista se, että aina voi yhden kaljan ottaa tuossa ja otanpa tuolla taas seuraavan. Ja siinä iässä se vielä, niin kuin, kyllä se sinne 30 asti sen kanssa pärjää aika hyvin, vaikka niin kuin aika runsaastikin nauttisi. No armeijaan menit ja Haminan soittokunnassa olit ja sekin oli hyvin mielenkiintoinen kokemus. Jos kertoisit lyhyen tarinan siitä, niin mitä kertoisit? Armeijan muisto. No mä opin siellä ehkä sen, että sellaiset, joilla ei ole mitään kunnon sotilaskoulutusta, niin ei niiden saisi kyllä niinku toimia armeijassa minkälaisina niinku kapiaisina. Siellä ne oli muusikoita kaikki, niin se oli kyllä melkoista touhua, mutta mulla on siitä pelkästään hyviä muistoja. Kun on se sanonta, että aika kultaa muistot, niin ehkä se nyt tuohonkin pätee jonkun verran, mutta siellä sai tutustua, meitä oli 52 kaveria ympäri Suomea ja suuri osa niistä on sellaisia, että mä edelleen pidän heihin yhteyttä jollakin tavalla. Niitä on ympäri Suomea ja myöhemmin sitten kun rupesi tekemään keikkareissuja, niin aika usein armeijakavereita on käyty tapaamassa ja jotain heidän elämästään tiedän tälläkin hetkellä. Niin se oli ihan mielenkiintoinen juttu. En olisi välttämättä mennyt armeijaan ollenkaan, jos en olisi päässyt sinne soittokuntaan, mutta kun mä sinne pääsin, niin se tuntui ihan luonnolliselta ajatukselta.
Ja siinä lopussa, saitko sä olla sieltä jotenkin niin kuin, että pois, tai saitko sä pitkän loman siinä? Joo, no siis se loppu, no joo, se on myös semmoinen tarina sitten, että se varusmiessoittokunta sijaitsi Haminassa Kymen ilmatorjuntarykmentissä. Ja siihen meidän koulutukseen, vaikka meillä oli minimaalisen vähän mitään aseellista koulutusta, niin siihen kuitenkin sisältyi se, että kun se titteli, mikä me saatiin, siellä oli tykkimies. Että jonkinlainen tykistökoulutus täytyisi suorittaa. Ja se tapahtui sillain, että siinä olisi ollut semmoinen muutaman päivän leiri Kotkan rankin saarella. Ja sitten mulle tuli jotenkin semmoinen ajatus, että mä en sinne muuten sitten lähde. Että mä jotenkin kavahdin sitä koko tykkiasiaa niin paljon, että mä en sinne lähde ja mä onnistuin hankkiin itselleni pikaisen kuumeen ja kirjoittauduin varuskuntasairaalaan ja sitten mä sen jälkeen jotenkin sitä ajattelin, että ei tämä asejuttu ole mun juttu ja mä ilmoittauduin sitten aseettomaan palvelukseen. Mutta kun se aseettoman palveluksen pituus oli pidempi kuin se soittokunnan pituus, niin sitten kun ne kaikki muut kaverit lähti sieltä pois, niin mullekin tuli semmoinen, että en mä tänne kyllä nyt yksin jää, että kyllä mä hankkiudun täältä pois. Ja mä hain sitten Kymen sotilasläänin komentajalta lomaa. Ja tarkoitus olisi ollut, että mä olisin mennyt kouluttamaan sitä seuraavaa soittokuntaa. Mutta sitten siinä tuli vähän semmoisia esteitä, että kun mä en ollut virallisesti sieltä armeijasta poistunut, niin eihän mä saanut sitten kotona mitään niin kuin etuuksia mistään. En päässyt työttömyyskortistoon, kun oli tavallaan kaikki ihan auki, ei ollut mitään työpaikkaa eikä muuta. Niin sitten mulla oli lopulta haettava sieltä lykkäystä, ja sitten siinä kävi niin, että se on pitkä tarina, mutta mä en sitä ihan kokonaan nyt jaksa kertoa, mutta siinä kävi sillä tavalla, että lopulta sitten mä päädyin siviilipalvelukseen, jota mä en suorittanut päivääkään, vaan sitten lopulta sain vapautuksen siitä muutamasta 10 päivästä, mikä olisi pitänyt siellä suorittaa. Ja tämä on vähän semmoinen juttu, että mä oon monesti miettinyt, että pitikö senkin nyt mennä vaikeamman kautta. Että kaikki asiat pitää mennä jotenkin vaikeamman kautta, mutta sitten taas toisaalta en mä ole ikinä, ei ole tullut semmoista paikkaa missään vastaan, että olisi tarvinnut niin kuin esittää sotilaspassia jossain, että kyllä musta silti enemmän tuntuu siltä, että mä oon käynyt sen armeijan. Niin, mäkin ymmärsin, että sä oot käynyt sen. Mä oon käynyt sen ihan mutta sä oot käynyt sen vähän niin kuin omalla tavalla. Omalla tavallani joo, että sitä virallista todistusta ei ole, mutta kuitenkin. Okei, mä en sitä edes ajatellut, mutta mä ajattelin vaan, että se loppu oli niin kuin vähän erilainen kuin no se oli vähän erilainen, joo. Mutta sitten mennään muutamia vuosia eteenpäin. Metsä on tammikuun metsä. Kivi on kylmä. Se hohkaa vaatteiden läpi ja tärisyttää sisältä. On kosteaa. Pimeä saapuu joka ilta aikaisemmin. Odotusta ilta toisen jälkeen. Mikään ei ole oikein. Kaikki on väärin. Ikävässä ei ole mitään lohduttavaa tai lämmintä. Se on kylmää lihaa ja verta. Totaalista. Se muuttuu raaaksi ja raastetuksi ruumiiksi. Sielu ja tila kutistuvat jokaisen uuden illan myötä enemmän. Ilma alkaa loppua, samoin toivo. Alkaa rakentaa tapahtumaketjuja, järkeillä tapahtumien kulkua ja syitä niin, ettei enää muista, mikä on ollut totta. Metsä on jo lumeton metsä. Kevään yö on tehnyt lammen pinnasta kylmän peilin. Mustavalkoiset puunrungot näyttävät kuolleilta ihmisiltä. Ne ovat kuin ontto ja tyhjä todellisuus, jolta ei pysty enää sulkemaan silmiään. Yhteys syvemmälle pysyy poikki. Sulaneen lumen liejunnuttama polku johtaa takaisin. Joku puhuu. Kädet painuvat korville. Ollaan vuodessa 1997. Mitä tapahtui?
97 tulin yhdeltä keikkareissulta kotiin tammikuussa ja soitin sitten, asuin silloin jo omassa asunnossani ja soitin sitten sinne alkukotiini, että tavoittelin äitiäni, että mä olin hänelle velkaa. Mä olisin pitänyt maksaa sille velkoja, niin mulla oli silloin sitten vähän rahaa, että mä olisin maksanut sitä velkaani. Mutta sitten isä sanoi, että äiti ei ole tullut kotiin. Että hän lähti, edellisen päivän aamuna oli lähtenyt reppuselässään ja ei ollut tullut kotiin. Ja tämä päivä, kun mä soitin, oli sunnuntai ja sitten maanantaina isä kävi sitten jo poliisilaitokselle tekemässä katoamisilmoituksen. Ja äiti oli kadonneena lähes 3 kuukautta, mutta sitten kun lumet suli, niin hänet löydettiin sitten huhtikuun alussa ihan siitä kotinsa läheisestä metsästä puujuurelta. Sä puhut kirjassasi tämmöisistä derealisaatiokokemuksista, niin mistä siinä on kysymys? Derealisaatio ja depersonalisaatiokokemukset tarkoittaa sitä, että ympäristö ja oma itse tuntuu vieraalta. Niin sanottu semmoinen niin kuin todellisuuden testaaminen kyllä toimii, eli jos joku kysyy, että mikä sun nimi on, niin kyllä mä osaan sanoa oman nimeni, että mä en väitä olevani Pelle Peloton tai mikään muukaan, mutta se, että se tuntuu, että miltä oma itse ja ympäristö ja muut ihmiset tuntuu, niin ne saattaa tuntua niin vierailta, että se on tosi pelottavaa. Kun katsoo omia käsiään, niin ne tuntuu jonkun olennon käsiltä, ne ei tunnu omilta. Ja jossain tapauksessa oma peilikuva saattaa näyttää ihan vieraalta. Ja oma ääni kuulostaa vieraalta. Noin niin kuin lääketieteellisestihän sitä on tutkittu, että se on traumaperäisen tai niin kuin trauman torjuntakeino, eli niin sanottu defenssimekanismi, minkä aivot aiheuttaa, että jos on kokenut niin kovan trauman, niin sitä ei tavallaan pysty käsittelemään, niin sen takia aivot vetäsee ihmisen tuollaiseen tilaan. Ja aika moni on varmasti hetkellisesti kokenut tuollaista, mutta sitten jos puhutaan niin kuin häiriötilasta, niin se on sitten enemmän semmoinen, että se jää päälle. Ja mä muistan kokeneeni tuollaisia tunteita ekan kerran joskus ehkä 18-19-vuotiaana. Ja sitten siinä kohtaa, kun muutin omaan asuntooni, niin ne ehkä voimistui siinä kohtaa vielä ja jollakin tavalla jäi päälle. Ja sitten siinä on ollut semmoisia piikkejä ja vähän laskuja. Ja musta tuntuu, että ei se ihan kokonaan ole musta poistunutkaan. Mutta enemmän mä nykyään koen sen enemmän semmoisena niin kuin kasvuprosessina, koska kun ihmisen elämä rakentuu niin, että ihmisillehän kerrotaan tavallaan tarinaa siitä, mitä ihminen on ja mikä se persoonallisuus on, ja se muotoutuu ympäristön vaikutuksesta, kasvatuksen vaikutuksesta, geneettisestä vaikutuksesta, se muotoutuu jonkinlaiseksi. Ja se on kuitenkin jonkinlainen tarina, mitä itselleenkin kertoo. Mutta jos siihen tuleekin särö, ettei enää uskokaan sitä omaa tarinaansa, eikä pysty tavallaan allekirjoittamaan sitä persoonaa enää, mikä on, niin silloin voi ajautua aika helposti tuommoiseen tilaan, koska se todellisuus näyttääkin sen raaemman puolensa. Mä ajattelen, että siinä on enemmän kysymys tosta. Ja tavallaan se, että sen kautta on myös mahdollisuus kasvaa ihmisenä ja muokata sitä omaa persoonaa tiettyyn suuntaan. No, tuossa kun todettiin, että siinä oli joitakin vuosia ensimmäisestä yökasteesta seuraavaan, niin ajauduit sitten yöyhtyeessä musiikillisen johtajan rooliin 2000-luvun alussa. Niin mitä tämä käytännössä tarkoitti? No siinä oli sitten semmoinen tilanne, että
siinä vuosituhannen taitteessa Yö-yhtyeessä tapahtui isoja miehistönvaihdoksia ja semmoinen aikamoinen myrsky sen bändin sisällä, että Olli itse oli raitistunut siinä kohtaa siinä 2000 vuoden alkupuolella ja sitten alkuperäinen kitaristi tai toinen alkuperäisjäsen Jani Viitanen, joka oli alusta lähtien ollut mukana, niin hän jättäytyi silloin pois bändistä. Sitten se ei ollut enää niin kuin oikein millään tavalla tämmöinen demokraattinen rockbändi, vaan se oli Ollin bändi. Ja Olli tajusi jotenkin, että hänen täytyy nyt niin kuin ottaa ohjat käsiinsä ja viedä sitä juttua siihen suuntaan, mihin hän haluaa sitä viedä. Että hänen ei enää tavallaan tarvinnut kuunnella ketään muita. Että se 90-luvun lopun Yö-yhtyeen tilanne oli vähän se, että Olli olisi halunnut tehdä Jussi Hakulisen biisejä ja mennä ehkä vähän aikuisempaan ja harmonisempaan suuntaan siinä musassa, mutta sitten ne muut halusi tehdä autotallirokkia. Ja se kontrasti oli melkoinen ja siihen päälle ne Ollin omat alkoholiongelmat ja se, että kotona oli 2 pientä lasta ja vastuullinen kiinteistöhuoltoyhtiön niin kuin esimiesrooli, niin se oli Ollille liikaa. Ja Olli tavallaan laittoi oman elämänsä kuntoon ja sitten hän alkoi laittaa myös sitä Yö-yhtyettä kuntoon. Ja 2000 joulukuun alussa siinä oli kitaristina Markku Petander ja hänellä oli sen verran henkilökohtaisen elämän ongelmia, että hänet täytyy laittaa siitä vähäksi aikaa niin kuin virallisesti ehkä sairaslomalle, että nyt jäät vähäksi aikaa pois ja katselet, että mikä meininki, että tuutko kuntoon vai et. Ja sitten Olli palkkasi siihen tuuraavaksi kitaristiksi Daffi Terävän, joka oli tamperelainen kitaristi, joka oli just lähtenyt Mike Monroe-bändistä ja oli silleen vapaalla jalalla. Mutta sitten Olli soitti myös mulle. Me oltiin se koko 90-luku kyllä, vaikka mä silloin siitä bändistä lähdinkin meneen, niin oltiin silleen kyllä pysyttiin kavereina ja tehtiin paljon kaikkia yksityiskeikkoja ja muuta, että ei meidän välit missään vaiheessa niin kuin katkennut. Ja sitten se kysyi, että voisinko mä lähteä kanssa sinne mukaan, että kun tuuraava kitaristi, että hänellä on 1 päivä aikaa opetella se koko ohjelmisto ja että mä tulisin vähän niin kuin tukemaan sitä, soittamaan jotain urkuja ja synamattoja sinne, että saataisiin se kuulostaa vähän paremmalta se. Ja mä menin sitten, mä ajattelin, että mä oon sen kuukauden siinä ja no sitten se meni aika hienosti ja siinä tuntui olevan ihan hyvä meininki, niin sitten siinä loppumetreillä Olli sitten kysyi, että tulisiko sä tähän ihan vakituiseen. No sitten mä sanoin, että voin mä tulla, jos toi Daffikin tulee, että katsotaan mitä siitä sitten tulee. Ja no sitten tammikuussa 2001 oli sitten Jouko Karppasen toimistolla, joka oli ohjelmamyyjä, niin siellä oli iso palaveri sitten, missä päätettiin yön tulevaisuudesta ja sitten siellä päätettiin, että Daffi jatkaa kitaristina ja mä satuin olemaan silloin itse Meksikossa lomamatkalla ja mä sain sinne tekstiviesti Nokian 2110 puhelimeen, että Daffi on bändissä, oletko sinäkin? Ja siitä se sitten lähti. Ja se oli semmoinen, kun se oli 2001, oli Yön juhlavuosi, Yö täytti 20 vuotta silloin, niin Poco Records halusi julkaista ison kokoelmalevyn. Sitten tehtiin 20-vuotis juhlakiertue. Ja sitten kun se Jani Viitanen oli lähtenyt bändistä ja kun Jani oli sen koko 90-luvun ollut se musiikillinen johtaja, eli hän hoiti kaikki studiojuttuihin liittyvät asiat ja sillä niin mä tiesin, että siihen tarvitaan joku sellainen, joka ottaa sen tontin hoitaakseen ja tiesin myös, että mä pystyn siihen. Ja mulla oli oma studio, mihin sitten päästiin tekemään levyjä ja sitten ensimmäinen julkaisu, mitä niistä sessioista oli biisi nimeltä Särkyvää, ja sehän sitten oli heti aika iso hitti. Ja sitten Jussi Hakulinen sattui tekemään Rakkaus on lumivalkoisen siinä sitten vähän sen jälkeen, ja se koko albumin tekeminen, siitä sitten otin tavallaan sen musiikillisen johtajan roolin. Ja sanon, että otin, koska ei sitä mitenkään sovittu, ei sitä mitään puhuttu. Puhuttiin ainoastaan, että mennään sinne sun studiolle
Ja sitten sinne me mentiin ja sitten jotenkin mä vaan aloin tekemään sitä hommaa. Ja niin se vaan meni. Sitten niistä biiseistä alkoi tulee ehkä vähän erilaisia, ehkä vähän radioystävällisempiä ja sitten ne kelpas koko kansalle yhtäkkiä. Toki siinä oli muitakin, en mä voi sitä ottaa kunniaa itselleni, koska siinä oli monia sellaisia pieniä tekijöitä, mitkä vaikutti. Ensinnäkin tietenkin se, että siitä musasta tuli ehkä vähän pehmeämpää sillä lailla, että se vetosi suurempaan joukkoon ihmisiä. Sitten samaan aikaan aloitti Radio Suomi Pop-kanava, joka otti meidät heti omakseen. Radio Nova oli melko uusi silloin ja ne rupesi soittamaan paljon meitä. Sitten oli se, että Jouko Karppanen, joka oli tosiaan keikkamyyjä, niin hän aika ennakkoluulottomasti alkoi myymään yötä erilaisiin paikkoihin. Alettiin itse järjestää konserttikiertueita. Että se homma muuttui jotenkin paljon isommaksi ja ammattimaisemmaksi. Ja sitten tietenkin, että niitä hyviä biisejä tuli paljon siinä 2000-luvun alussa. Ja tietenkin myös se, että oli raitis ja se osasi liidata sitä pumppua niin kuin oikeaan suuntaan. Niin nämä kaikki vaikutti siihen, että yöstä tuli ykkösbändi, mitä se oli edellisen kerran ollut 20 vuotta aikaisemmin. Toki tämä tämmöinen demograafinen muutos myös, eli se, että ne alkuperäiset yöfanit, jotka oli silloin 80-luvun alussa ollut, niin ne saattoi olla nyt sitten niitä, jotka oli ehkä perustaneet perheen ja saaneet lapsia, ja lapset oli ehkä kasvanut jo sen verran vanhoiksi, että vanhemmat saattoi lähteä vaikka kapakkaan katsoa nuoruuden bändiä. Niin siinä oli monta tällaista tekijää, joka vaikutti siihen, että juuri siinä hetkessä aikaa se oli mahdollista, että siitä tuli niin iso juttu. Ja kyllä mä niin kuin itsekin muistan sen, että teininä on kuunnellut ja sitten kun tuli Rakkaus on lumivalkoinen, niin tuntui, että se räjäytti koko potin, että se oli niin kuin tosi iso asia. Ja ehkä juuri se, että siitä tuli niin kuin jotenkin kuulijaystävällisempää. Itsekin siinä vanheni yön kanssa rinnakkain. Nimenomaan. Mutta mennään sitten seuraavaan. Viina on ystävä, joka ottaa kyytiin. Tarttuu kädestä ja johdattaa suureen tiheään metsään 2 valtakunnan rajamailla. Vasta paljon myöhemmin huomaa, missä kohdin raja suurin piirtein ylitettiin. Matka takaisin on yksinäinen ja pitkä. Tässä kohtaa, niin kuin tuossa totesit, niin Olli oli raitistunut ja Jussi Hakulinen oli poistunut piireistä, mutta teki vielä sitten biisejä. Ja tuossa 2000-luvun alkupuolella Olli alkoi selvästi huolestua sinusta. Lääkäri osoitti myöskin huolensa. Mitä sinulle kuului silloin 2000-luvun alussa? No kyllä mä sain itsekin jonkun kimmokkeen sitten, kun mä tajusin, että en mä ole 10 vuoteen käynyt missään lääkärissä tai ottanut mitään verikokeita tai muuta. Mä olin silloin 30. Niin sitten mä kävin semmoisessa aika perusteellisessa lääkärin tarkastuksessa ja sitten siinä todettiin, tai se lääkäri totesi, että jos sä tähän samaan malliin jatkat niin 10 vuotta, niin sä oot vainaa. Niin kyllähän sellainen niin kuin 30-vuotiaalle kolahtaa aika lujaa. Ja se oli semmoinen ensimmäinen niin kuin herätyskello siihen, että varmaan täytyisi vähän katsoa, miten sitä elää. Koska en mä siinäkään vaiheessa mitenkään ollut pitänyt sitä mitenkään ongelmallisena. Mä ajattelin vaan, että se kuuluu tähän tämmöiseen taiteilijaelämään, että ollaan kapakoissa ja juodaan kaljaa. Että mä en nyt koskaan ollut mikään semmoinen, että mä haen koskenkorvapullon perjantaina ja juon sen niin kuin 2 kulauksella, vaan se oli semmoista kaljottelua. Yksi siellä ja toinen täällä ja sitten ehkä se, että jos ollaan kapakassa illalla, niin ei sieltä lähdetä kotiin ennen kuin sitten kun vasta tulee valomerkki. Niin kun, se oli semmoista niin kuin taiteilijaelämää, mitä ehkä vähän romantisoi myös silloin, kunnes nyt tästä perspektiivistä osaa katsoa sitä kyllä niin kuin aika eri tavalla. Eihän siinä mitään järkeä ollut. Mutta kyllä tuosta meni sitten vielä 10 vuotta. Että kyllä se oli aikamoista semmoista juoporemmia
perässään veti, ja me ollaan monesti ihmetelty sitä, että miten se niin kuin selvinpäin jakso katsella sitä meidän touhua. Mutta mä muistan aika usein, kun se sanoi aina, että no, kato, nämä kuuluu tähän soittohommaan, nämä tämmöiset viinahommat. Että hän oli itsekin niin kuin sitä mieltä, että se kuuluu siihen, mutta hän nyt vaan oli niin kuin lopettanut sen. Joo, mutta sä kuitenkin niin, sä olit haaveillut musiikin tuottamisesta tai tekemisestä ja tuottamisesta, mutta tässä kohtaa mä oikeastaan voisin kysyä sen, että mitä se musiikin tuottaminen niin kuin oikeasti tarkoittaa? No, onko teillä jotain ajatusta siitä, mitä musiikkituottaja tekee? Mä otin tässä nyt tämmöisen opettajan roolin. Mutta tosiasia oli se, että kun tutustuin tuohon aiheeseen, niin huomasin, että mulla ei ollut mitään käsitystä, mitä tekee musiikin tuottaja. Niin siksi tässä nyt opiskelen asiaa. No siis käytännössä musiikin tuottaja on se henkilö, joka vastaa sen, jos puhutaan nyt vaikka kokonaisen levyn tekemisestä, niin se vastaa siitä projektista samalla tavalla kuin esimerkiksi elokuvaohjaaja vastaa sen elokuvan tekemistä. Sillä on taiteellinen visio. Et musiikkipuolella se vaan on tuottaja, se ei ole ohjaaja, vaan se on tuottaja. Sitten on erikseen tietenkin taloudellinen tuottaja, joka on yleensä levyyhtiö, joka sitten maksaa sen levyn tekemisen, mutta taiteellinen tuottaja vastaa kokonaisuudessaan siitä projektista. Ja mun mielestä se on parhaiten kiteytetty sillain, että se tuottajan tehtävä on tehdä jatkuvasti semmoisia mikropäätöksiä ja mikrovalintoja. Et ihan jokaisesta asiasta täytyy miettiä koko ajan, että jos muusikko soittaa, vaikka nyt kitaristi soittaa siinä niin kuin levylle omia osuuksia, niin jokainen ääni tavallaan, että onko se toi ääni vai toi, onko se parempi, miten tämä mikitetään, tämä vahvistin. Ihan kaikki asiat, kaikki ratkaisut, mitä se tuottaja tekee, vaikuttaa siihen, miltä se lopulta sitten kuulostaa. Ja kyllä se tuottajan rooli silleen on vaihtunut vuosikymmenten saatossa, että jos George Martin oli Beatles-yhtyeen tuottaja, niin hän oli siellä studiossa ja hän saattoi tehdä sovituksia kappaleisiin ja valvoa sitä prosessia, mutta siellä oli erikseen äänittäjät ja miksaajat, jotka teki, enkä mäkään ole hirveästi itse ollut sillä teknisellä puolella, vaikka mä siitä kyllä tiedän ihan tarpeeksi, mutta en ole kokenut sitä niin kuin omakseen, vaan on enemmän just se sisällön tuottaja, joka valvoo sitä prosessia ja jolla on taiteellinen visio siitä, miltä se lopputulos sitten kuulostaa. Ja tietenkin se on myös semmoista vähän psykologin hommaa, että saa niistä muusikoista ja laulajista aina irti sen, mitä tarvitaan. Et niitä täytyy välillä vähän suostutella ja pitää luoda semmoinen ilmapiiri ylipäänsä, että se taiteellinen luova tekeminen on mahdollista. Sekin on tuottajan yksi tärkeä tehtävä, ratkaista ongelmia. Ja tietenkin siihen liittyy paljon sitten myös tällaista niin kuin ihan paperiduunia, että jos tulee toiselta paikkakunnalta soittajia, niin järkkää niiden junaliput ja majoitukset ja maksaa muusikkopalkkiot ja päivärahat ja täyttää Gramex-ilmoitukset ja teosto-ilmoitukset, ja siis siihen liittyy paljon kaiken näköistä. Ja nykyäänhän saattaa, kun nykypop-musiikkia tehdään käytännössä tietokoneella, niin se tuottaja saattaa olla semmoinen, joka istuu tuossa kirjaston aulassa läppärin kanssa, silloin luurit päässä, niin se saattaa tuottaa siinä yhden biisin. Että se tekee sen käytännössä itse. Sitten siihen tulee artisti, joka laulaa sen. Että tämä musiikkituotanto on hirveästi muuttunut myös vuosikymmenten saatossa. Mutta noin, mitä me nyt 2000-luvulla tehtiin, niin kyllä yönlevyt on tehty sellainen aika perinteisellä tavalla vielä, että bändi on ollut yhtä aikaa studiossa, ensin on vähän treenattu ja sovitettu niitä kappaleita ja sitten alettu äänittää pala kerrallaan. Yleensä soittimet erikseen, ensin rummut ja sitten bassot, sitten kitaroita, syntikoita, jotain tietokoneohjelmointia. Se pitää sisällään paljon. Että meidän yhden levyn tekeminen kestoltaan oli, jo joskus ne hajautui sillä, että saattoi mennä niin kuin jopa 1 vuoden ajalle se koko levyn tekeminen, mutta jos se nyt olisi nitistänyt ihan työpäiviin, niin 2 kuukautta
on yhden 10-12 biisin levyn tekeminen. Hyvä, eli nyt me tiedetään, mitä tuottaja tekee, mutta sä olit haaveillut siis todellakin musiikin tekemisestä ja tuottamisesta. Sä olit halunnut nähdä maailmaa ja sitä sä todellakin oot päässyt tekemään. Olit haaveillut omakotitalosta. Kaikki nämä asiat sun elämässä toteutu. Elämä kulkee eteenpäin päivästä ja kuukaudesta toiseen. Sivulle ei ole tullut katsottua aikoihin. Taakse on alkanut muodostua kuollut tila. Kuin tyhjiö kulunutta aikaa, joka painaa päivä päivältä enemmän. On ihmissuhteita, jotka eivät välttämättä vaadi tiuhaa fyysistä yhteydenpitoa kestääkseen. Ihmisiä, jotka eivät katoa kulumallakaan. Mutta rakkaus katosi kulmalla, kun kukaan ei katsonut perään. Oltiin liian kiireisiä ja liian laiskoja näkemään ilmeinen. Yhtäkkiä on keskellä etiäistä, jonka koki, kun seisoi saarella ja katseli raivoavaa Atlanttia. Silloin, kun kaikki oli vielä hyvin. Muistatko? Toinen minä näki kaiken tulevaksi. Toinen sulki silmänsä. Ei siinä sen yliluonnollisempaa. Edes. Tänään jokainen koskaan tehty rakkaus tai lähtölaulu tai laulu ikävästä on irvokasta ja raakaa. Ei auta laulut tai mikään muukaan muiden kokema. Päinvastoin. Se, mikä kerran oli ainutlaatuista, on yhtäkkiä halpaa rihkamaa, kaikkien koskemaa ja kokemaa. Jäljellä ovat tyhjä ja se, mikä on liian myöhäistä. Tässä kohtaa pohdin, kun luin tuota kirjaa ja mietin asioita, että tämä tapahtumasarja, jota kutsutaan elämäksi, niin on ihan jokaisella tietenkin oma. Jos vähän lainataan Suvi Teräsniskan uutta biisiä vähän mukaillen, niin kaikkiahan meitä elämä kuitenkin roiskii avokämmenellä ympäri korvia monta kertaa. Mutta vaikka kuinka välillä olisi polvillaan, niin toivottavasti ainakin voi todeta, että on uskaltanut elää. Ja se tulee niin kuin selväksi tuosta sun kirjasta, että sinä ainakin olet uskaltanut niin tehdä. Mennäänkö eteenpäin? Mennään vaan. Tänään kaikki tuleva on jo ollutta, nähtyä ja totta. Ja se, mitä tulevaisuus on, täytyy keksiä uudelleen. Oikeastaan keksiä itsensä uudelleen. Koska maailma on käynyt pienemmäksi ja vuodet lyhyemmiksi. Tässä kohtaa me eletään vuotta 2016, jolloin uskoit, että pystyt vielä kohtuukäyttöön ja totesit, että ei se onnistunut. Jouduit myöntämään, että et osannut, et ollut koskaan osannutkaan. Ettei tavoittelemaasi tunnetilaa ollut enää mahdollista saavuttaa. Alkoholi oli tehnyt tehtävänsä. Oli turha haaveilla nuoruuden iloisesta nousuhumalasta. Sellaista ei enää olisi. Mitä tämä oivallus sulle tarkoitti? No kyllä se osaltaan tarkoitti ihan järjetöntä luopumista. Se on ehkä suurin, vaikka sitä nyt on tapahtunut omassa elämässä, kaikki näitä on ollut äidin itsemurhaa ja avioeroa ja muuta, niin kyllä tuo kaikista rankin tavallaan se identiteettimuutos, mitä se vaatii tai mikä siitä seuraa, kun lopettaa alkoholin käytön, niin se on ehkä kaikista suurin niin kuin sellainen, en mä nyt sano tragedia, koska sehän nyt on kääntynyt tietenkin positiiviseksi asiaksi, mutta se on ihan valtava ravistelu, kun siinä niin kuin jotenkin se koko identiteetti ja ne kaikki tavat toimia, millain on tottunut elämään, niin se yhtäkkiä menee ihan uusiksi, niin se on vaikea paikka. Ja ei se mullakaan nyt ihan kerralla käynyt, että tosiaan 2013 vuonna mä ekan kerran päätin, että nyt tää saa riittää.
Mutta se ei kestänyt kuin vuoden sitten silloin. Sitten mä jotenkin rupesin ajattelemaan, että kyllähän mä nyt osaan sillä kohtuudella nauttia, mutta aikansa osasinkin ehkä vuoden ja melkein 2 siinä meni sillain, että pystyi niinku siihen, että joskus aina ottaa pari olutta, mutta lopulta sitten niitä lipsahduksia alkoi tulla ja kun niitä siinä määrin tuli, että sitten huomasi heräävänsä jostain hotellin käytävältä niin kuin puolialastomana, niin kyllä mä sitten katsoin, että nyt on parempi niin kuin myöntää vaan se, että ei se onnistu. Seuraava iso asia sun elämässä oli, että susta tuli vuonna 2018 isä. No. Ja se muutti jälleen. No muutti ja sitten kyllähän se nyt oli ehkä tuohon alkoholiasiaan sitten semmoinen viimeinen niitti, että se lopetti sitten, kun tiesi, että tulee lapsia, niin se lopetti sen sellaisen pähkimisen, että en mä ole sen jälkeen oikeastaan ajatellut koko asiaa, että se kaikki semmoinen pähkiminen, että vieläköhän sitä nyt voisi juoda tai onko tämä nyt sittenkään oikea ratkaisu, niin siinä kohtaa se loksahti sitten täysin paikalle. Että kyllähän se niin kuin sitten on myös niin iso mullistus ja se, että on sitten vastuussa jostain muustakin kuin itsestään, niin se on aika iso juttu. Siinä kohtaa sä taisit tehdä paljon ratkaisuja, kun perheeseen syntyi ensimmäinen lapsonen ja käsittääkseni jätit aika paljon sitten töitä pois tai siis selkeytit elämää. Kun tässä elämässä ne asiat aina menee silleen, että kaikki vaikuttaa kaikkeen, niin tosiaan ajatus oli se, että kun tiesi, että lapsi on tulossa, niin sitten mä ajattelin, että niin kun pitää pudotella vähän töitä pois. Että mulla oli ollut siinä kohtaa aika paljon kaikkea. Tuotin musaa muillekin artisteille studiossa ja olin Beatles-tapahtuman pomona ja tein teatterin musiikkia ja sitä sun tätä. Mutta sitten mä jotenkin ajattelin, että nyt saa riittää se, että mä soitan tässä yöyhtyessä ja siitä tulee se leipä kyllä, että se riittää. Ja tosiaan lapsi syntyi 18 vuoden alussa ja sitten vuoden päästä tulikin sitten seinä vastaan, kun Olli kuoli. Että sitten tavallaan se ratkaisu sitten, että oli pudotellut ne kaikki muut duunit pois, niin se ei tavallaan ollutkaan sitten kauhean hyvä juttu, koska sitten yhtäkkiä kaikki meni. Ihan kaikki. Mutta nyt ollaan tässä ja elämäsi on ollut vähintäänkin mielenkiintoinen. Eli hämmästelin ja oikeastaan hengästyneenä luin ja pohdin kaikkea sitä, mitä olet tehnyt. Ihailin sitä sun rohkeutta, sitä spontaaniutta, monipuolista lahjakkuutta ja herkkyyttä. Ja pohdin myöskin sitä rohkeutta, miten sä olet kuvannut omaa elämääsi ja myöskin tätä alkoholismia ja miten sä kerrot siitä myöskin nyt. Niin mitä tämä kirjan kirjoittaminen sulle sitten todellisuudessa, tai miten se tuntuu tässä hetkessä, mitä se merkitsi? No se oli ollut niin pitkäaikainen haave se kirjan kirjoittaminen. Mä oon sitä jostain tuolta 2000-luvun alkuvuosista asti miettinyt, että joskus mä sen teen, kun mä oon kokenut sen oman elämän aina semmoisena tarinallisena, että siinä on niin kuin, se on kronologinen tarina, missä on juonen käänteitä, niin jotenkin mä oon aina halunnut kertoa sen tarinan. Ja nyt kun siihen tuli mahdollisuus, niin sen toki tein ja aika monasti kuulee, kun joku kirjoittaa elämäkertoja, että hirveästi joutui niin kuin palaamaan jonnekin menneeseen ja penkomaan asioita. Mutta mä en koe sitä, että mä joudun kauheasti tekemään mitään sellaista, koska mä oon aina muistanut kaiken aika hyvin. Et mä nyt vaan kirjoitin, mitä mieleen juolahti. Ja oikeastaan siinä loppumetreillä vasta tuli semmoinen, niin kuin, että kun mä annoin sitten viimeisen version kustantajalle eteenpäin, että nyt se lähtee painoon, niin silloin tuli vähän semmoinen, että mitä mä nyt olen mennyt tekemään, että miksi mä nyt olin noin avoin. Mutta sitten oikeastaan saman tien, kun kirja julkaistiin ja aloin saamaan siitä tosi hyvää palautetta, niin mä tajusin, että mä oon tehnyt ihan oikean ratkaisun. Että kyllä jos tällaisen oma elämänkerrallisen jutun tekee, niin totta kai jotain rajanvetoja pitää asettaa, että mistä puhuu ja mistä ei puhu. Ja mäkin tein sen valinnan, että mä en niin kuin ala toisista ihmisistä puhumaan.
mitään pahaa tai väittämään niiden olevan tietynlaisia tai jotain sellaista, että jos mä jotain ruoskin niin itteeni, niin sitä tietenkin tuli tuossa tehtyä, mutta on se nyt ainakin rehellinen. Ja mun mielestä elämäkerran pitää olla rehellinen. Lämmin kiitos. Kiitos.